Hei vaan sinne kuvaruudun toiselle puolelle ja tervetuloa tämän pienen videon äärelle. Ihan pieni hetki, jos maltatte taas. Laitan täältä linkin tuonne omille sivuilleni ja katsotaan, jos me saataisiin tämä video näkymään myös siellä. Pieni hetki vaan, niin päästään jakamaan tämä linkki myös sitten tuonne muiden nähtäviksi. No, katsotaan. Löydetään tämä oikea striimi täältä. No niin, nyt menipäs tovi aikaa, eli pieni hetki, niin saadaan tämä tänne Facebookin yrityssivuille myös mukaan sitten, niin sieltä pääsee ihmiset sitten halutessaan tähän live-lähetykseen mukaan. Katsotaanpas. Saadaan lisättyä tämä tänne saman tien. Ja tosiaan tällä kertaa, pieni hetki. Ja tosiaan tällä kertaa muistin tämän live-lähetyksen laittaa julkiseksi, koska tosiaan nyt toi eilinen, vai perjantai-iltainen heinäkuun kiviennuste, striimasin sen vahingossa piilotettuna ja tämän vuoksi sitten ihmiset ei tietenkään löytäneet sitä, koska se ei tullut esiin omilla sivuillani. Ja todella suuret pahoittelut siitä, jos olitte odottelemassa tuona aikana omilla sivuillani ja odotitte, että koska toi lähetys alkaa. Huomasin sen vasta sen jälkeen, kun tuo live-lähetys loppui ja menin tämmöiseen muokkaustilaan, niin siellä vasta huomasin, että olin lähettänyt sen piilotettuna eteenpäin. Mutta nyt tämä lähetys pitäisi olla julkinen ja kaikkien saatavilla. Ja toki nämä videot tosiaan tulee saataville sitten jälkikäteen. Myös sitten, kun YouTube on vaan kerennyt prosessoimaan ne videot oikeaan muotoon. Ja tällä kertaa haluaisin ottaa teille esiin ajatuksia tuosta omasta sydämen saakka symboliikasta ja yhden semmoisen oman meditaatioregressiokokemukseni, joka liittyy sitten tähän tietynlaiseen kuoren rikkoutumiseen ja kuoren avautumiseen. Voidaan puhua hieman kuin kananmunasta, jonka sisällä on tämmöinen pieni kananpoikainen ja hän niin kuin purkautuu sieltä sitten ulos juuri kun aika alkaa olemaan oikea, eikä hän enää mahdu tuonne kananmunan sisään. Ja tosiaan tämä kevät ja kesäaika, tämä tietynlainen eristäytymisen aika, mikä meillä on nyt ollut tässä meneillään, niin se on auttanut myös minua itseäni löytämään uusia osia itsestäni ja sydämen saaka konseptista ja tuosta sydämen saaka symbolista ja antanut minulle mahdollisuuden ymmärtää hieman syvemmillä tasoilla
mitä olen oikeastaan tuomassa esiin tämän sydämeen saakka konseptin myötä. Ja nyt tässä kevään aikana, kun niin sanotusti päästin irti tuosta omasta työskentelystäni ja heittäydyin mukaan tällaisiin uusiin kokemuksiin ja uusien aiheiden pariin, ihan vaan sen oman mielenkiinnon ja oman mielenterveyden vuoksi. Eli tavallaan halusin etsiä jotain uutta inspiraatiota itselleni, ihan henkilökohtaisesti omalle itselleni, en varsinaisesti tähän omaan työhöni. Mutta mitä lopulta kävi, niin oli se, että löysin kaksi uutta työkalua tähän sydämen saakka symboliikkaan, ja näitä lähden sitten tässä syksyn myötä mahdollisuuksia mukaan sitten rakentamaan eteenpäin osaksi tätä omaa sydämen saakka konseptiani. Ja tämä oivallus näistä kahdesta uudesta elementistä antoi minulle tietynlaisen varmuuden siitä, että, tai oivalluksen, että olen löytänyt nyt sydämen saakka symboliin, kaikki näihin viiteen eri symboliin omat työkalunsa. Ja vaikka puhunkin viidestä erilaisesta työkalusta, niin se ei tarkoita sitä, että nämä työkalut työskennellä itsensä kanssa olisivat niitä ainoita oikeita työkaluja, joilla voi päästä itsensä kanssa eteenpäin. Mutta ne ovat olleet hyvin toimivia työkaluja minulle itselleni. Ja sen vuoksi, kun olen nähnyt niin valtavan kehityksen itsessäni, niin olen päätynyt sitten ottamaan ne osaksi tätä sydämen saakka symboliikkaa ja sydämen saakka koulutuksia. Koska uskon, että jos minä itse olen päässyt näiden erilaisten menetelmien kautta suuria askeleita eteenpäin omassa kehityksessäni, niin uskon, että siitä voisi olla myös apua muille. Mutta en sano, että kokeilemalla näitä hoitomenetelmiä tai työkaluja, niin en sano sitä, että sinä pystyisit saavuttamaan täysin jotain samaa, mitä minä olen saavuttanut, koska jokainen kehityspolku on aina hyvin yksilöllinen kehityspolku ja tapoja päästä sinne oman sydämensä äärelle on lukemattomia. Ja näin ollen ei voi sanoa mistään yksittäisestä hoidosta, että tämä on se ultimaattinen, paras mahdollinen hoitotapa tai työskentelytapa, millä voisit päästä sinne itsesi äärelle. Vaan tämän vuoksi esimerkiksi omaa itseäänikin on ohjattu aina uusien menetelmien äärelle, josta olen voinut ammentaa lisäominaisuuksia siihen matkaan, jota olen käynyt itseni kanssa. Joten nyt kun tulen esittelemään nämä erilaiset työkalut ja erilaiset hoitomenetelmät teille, niin en halua, että ajattelisitte, että nämä on ainoita työkaluja, millä voi päästä siihen, mihin minä olen itseni kanssa päässyt, vaan maailmassa on todellakin lukemattomia erilaisia hoitomenetelmiä, joilla voi päästä samanlaisiin päämääriin. Ja jos ajatellaan tätä sydämen saakka symbolia, niin kuin näette, niin tässä sydämen saakka kuviossa on viisi tällaista pienempää symbolia. Ja olen nyt oivaltanut, että näihin erilaisiin elementteihin tästä sydämen saakka kuviosta liittyy aina tietynlaisia työkaluja, joilla me voidaan päästä
parempaan ja syvempään yhteyteen sen meidän oman aidon itsemme kanssa. Ja jos ajatellaan nyt näitä viittä työkalua, joita olen rakentamassa nyt tämän sydämen saakan kuvion ympärille liittyen näihin erilaisiin pienempiin symboleihin, niin tämä ensimmäinen symboli, joka kuvastaa sitä meidän energiayhteyttä, niin tämä viittaa omissa hoidoissani sakrabalanshoitoon, eli tämmöiseen energiahoitoon, jota teen ihmisille ja joka liittyy hyvin vahvasti tähän sydämen saakan ensimmäiseen koulutukseen, jossa opetaan ihmisiä yhdistymään siihen omaan energialähteeseensä ja opetan heitä ymmärtämään sitä omaa energiavirtaustaan ja mitä kaikkea pääsee tapahtumaan, kun tämä tietynlainen kommunikaatioyhteys tämän universaalin energian kanssa on luotu, joka on koko ajan hyvin läsnä siinä omassa olemuksessasi. Eli ensimmäinen kuvio edustaa omissa hoidoissani tuota sacral balance energiahoitoa ja tuo on sellainen hoito, missä pääsemme työskentelemään energioiden kanssa ja itse toimin hieman kuin tämmöisenä kanavana tuomassa esiin erilaisia tarinoita, joita hoitoon tulleella on siellä omassa energiakentässään matkassaan tai millaisia tarinoita hoitoon tulleen korkeampi ohjaus haluaisi minun välittää sitten näille ihmisille. Ja sitten tämä kakkossymboli täällä sivussa edustaa meidän tunnemaailmaa ja tätä symboliikkaa varten olen lähtenyt nyt opiskelemaan tunnetaideterapiaa, jonka olen huomannut olevan jo tämän kevään aikana valtavan vaikuttava työkalu omien tunteidemme kanssa työskentelyyn. Ja tämä koulutus jatkuu vielä muutaman vuoden eteenpäin ja toivon mukaan syksyn myötä pääsisin sitten tekemään jo yksilöohjauksia ja mahdollisesti ryhmäohjauksia sitten myös täällä Jyväskylässä ja mahdollisesti myös sitten netissä onlineina, netissä virtuaalisesti, jos et pääse tulemaan tänne Jyväskylään, niin mahdollisuus on myös tehdä näitä yksilöharjoituksia myös harjoitteluna netin välityksellä, jos vain tällä session tulleella ihmisellä on omat maalaustyökalut, millä työskennellä. Ja sitten tämä alaosa, tämä meidän fyysistä kehoa edustava symboli tästä sydämen saakka kuviosta, niin omissa hoidoissani se edustaa aromabalanshierontaa. Ja toinen haaveeni hieman tulevaisuudessa on ehkä perehtyä myös joogan saloihin, koska nämä kaksi tapaa hieronta kehon tämmöisenä käsittelymekanismina, kun taas sitten jooga, joka itsellään liikuttelee kehoa ja erilaisilla asennoilla hieroo meidän sisäelimiä. Niin kaikki mahdollinen liikunta tai työskentely sen meidän fyysisen kehon kanssa liittyy tähän meidän kolmanteen olemuksen osaan, eli tähän meidän fyysiseen olemukseen ja meidän fyysisen kehon hyvinvointiin. Ja tosiaan omista hoidoistani tällä hetkellä tätä kolmatta osiota edustaa aromabalanshoito. Ja tämän aromahieronnan aikana käsittelen hyvin kokonaisvaltaisesti koko kehon ja tällä tavoin vapautan energiat, jumissa olevia energioita ja laitan energioita liikkeelle sen tasaisen hieronnan mukaan. Ja mitä ikinä sieltä nouseekaan sieltä kehosta viesteinä ylös, niin jaan nämä sitten
hierontaan tulleelle jälkikäteen esiin. Ja tämä on niin kuin yksi sellainen tapa purkaa niitä tietynlaisia energiaesteitä ja erilaisia, miten se sanotaan, erilaisia energiablokkeja, jota on päässyt sitten kasaantumaan sinne meidän fyysiseen kehoon. Ja kaikki nämä erilaiset hoitomuodot, joita tarjoan tämän sydämen saaka symboliikka ja sydämen saaka konseptin myötä, niillä on kaikilla pyrkimys päästä tasapainottamaan tätä meidän sydänkeskusta, mikä ikinä onkaan se tapa, millä me lähdemme lähestymään sitä omaa sydäntämme, niin kaikilla näillä erilaisilla menetelmillä ja työkaluilla on yksi päämäärä, ja se on löytää tasapainoa sinne meidän omaan sydämeen. Ja tämä neljäs symboli täällä, tämä pilvisymboli, joka edustaa meidän mielen maailmaa, niin omissa hoidoissani se edustaa heart balance hoitoja, eli regressiohoitoja, jossa lähdemme sen oman mielikuvitusmaailmamme kautta tutkimaan erilaisia tarinoita, joita mielemme pystyy tuottamaan sinne omaan mieleemme. Ja näiden tarinoiden kautta, jos olemme tarpeeksi avoimia ja tietynlainen luottamussuhde minun ja hoitoon tulleen välillä syntyy, niin näiden mielikuvien kautta meidän on mahdollisuus päästä jälleen käsiksi sinne sydäntilaan, ja usein tämä merkitsee sitten tietynlaisia tunteen purkauksia ja tämmöisiä koskettavia tunteiden esiin nousuja. Ja tavallaan tämä regressiomatka hyödyntää sitä meidän mielen kykyä tuottaa mielikuvia, ja näiden tällaisen mielikuvatarinoiden kautta pääsemme sitten tutustumaan tähän tunnemaailmaan, joka on täällä meidän kehossa piiloutuneena sisällä. Ja sitten tämä keskussa täällä, tämä sydänkeskus, niin tähän tulee työkaluksi meidän oma hengitys ja meidän hengitys, tai tämmöinen vanha hengitys, muinainen hengitystekniikka, jota opiskelen tällä hetkellä. Ja se, miksi otin symbolisesti tällaisen hengitystekniikan edustamaan meidän sydänkeskusta, niin se puhuu tietynlaisesta elämän energiasta. Silloin, kun hengitämme sisään ilmaa, niin otamme elämän energiaa omaan kehoomme sisään. Ja silloin, kun puhallamme tuon ilman ulos, niin vapautamme kaikki mahdolliset ei-tarvittavat asiat sen oman hengityksemme kautta ulos. Ja tämä tällainen muinainen tapa tehdä töitä oman fysiologian kanssa. Olen huomannut jo näiden muutamien kuukausien aikana, kun olen itse ollut tämän hengitystekniikan äärellä, niin olen huomannut jo huikeita muutoksia ihan omassa fyysisessä kehossani ja siitä, että miten vaikuttava tapa se on rauhoittamaan meidän fysiologiaa ja oikeasti tekemään niin kuin semmoisia positiivisia kemiallisia, biokemiallisia muutoksia meidän kehossamme pelkästään kontrolloimalla sitä meidän omaa hengitystä, tasapainottamalla sitä tietyillä rytmeillä ja aktivoimalla sitä halutessa sitten, jos haluaa saavuttaa jotain suurempia selkeyksiä omassa elämässään. Ja mitä nämä kaikki elementit, mitä nämä kaikki työkalut, mikä niiden tarkoitus on tässä sydämen saaka symbolissa, niin kaikkien näiden työkalujen tarkoitus on tavalla tai toisella
puhdistaa sitä meidän olemustamme, purkaa pois niitä erilaisia esteitä, jotta se valoenergia, joka näkyy täällä ympärillä ja täällä taustalla, jotta se valtava valoenergia pääsisi virtaamaan yhä selkeämmin ja yhä vapaammin tässä meidän fyysisessä ominaisuudessa mukana. Eli kaikkien näiden erilaisten työkalujen tarkoitus on tehdä tilaa sille meidän laajemmalle tietoisuudelle niin, että tämä hyvin hienojakoinen energia pääsisi suurempaan rooliin tässä meidän fyysisessä kehossamme. Ja halusin jakaa yhden vanhan tarinan tästä valosta ja valon tulosta siihen vahvemmaksi osaksi sitä meidän fyysistä olemustamme, koska uskon, että tämä liittyy tietyllä tavalla siihen meidän omaan tämänhetkiseen kehitykseen, meidän ihmisyyden kehitykseen, siihen kehitykseen, jota teemme ihmiskuntana ja tietoisuutena täällä maan päällä. Ja uskon, että tarkoitus on jossain vaiheessa ihmiskokemusta päästä jälleen uudelleen asuttamaan sitä hyvin korkeavärähteistä energiaa tässä meidän fyysisessä kehossamme ja näin ollen toimia tämän valtavan universaalin rakkausenergian kautta sitten elämässämme. Ja tämä tarina, jonka jaan teille, niin olen itse asiassa jakanut tämän esiin jo varmaan muutamia vuosia sitten. Ja tämä liittyy omaan kokemukseeni, jolloin olin tuolla Tallinnassa kollegani kanssa Brandon Basin tämmöisellä intensiivikurssilla, matkaintensiivikurssilla, joka on hieman kuin tällainen yhdenlainen regressiomatka itseen. Ja tuolla yhden tällaisen harjoituksen aikana minä näin mielikuvissani, miten olin tällainen musta pallo. Ja näin, miten täällä oman selkäni sisäpuolella, näin ensin mielikuvissa valtavat panssarit tässä oman rintakehäni ympärillä ja ainoastaan selkäni takapuolella oli tällainen iso oviaukko, mistä tuo valtava valo pääsi paistamaan sisään tai virtaamaan sinne mustaan palloon sisään. Ja nämä pienet tällaiset säröilyt täältä, ne olivat esimerkkejä minulle siitä, miten minusta tuntui, että tämä valtava valo, joka oli yrittämässä tähän pieneen mustaan palloon sisään, niin sanoinkin tässä meditaation aikana tälle uppaalleni, joka oli matkassa tuossa visualisaatiossa, niin sanoin hänelle, että minusta tuntuu, että minä en voi ottaa yhtään enempää valoa sisääni, koska minusta tuntui, että se valon määrä rikkoisi tämän minun fyysisen kehoni. Minusta tuntui, että minä en pystyisi ylläpitämään niin valtavaa määrää valoa kuin mitä oli tulossa sisääni. Ja se, että näin tämän mustan kuoren jo säröilevän siitä valtavasta paineesta, niin se jo sai semmoisen tietynlaisen paniikin tunteen itselleni, että tämä valtava valo rikkoo tämän oman fyysisen kehoni ja mahdollisesti sitten, mitä ikinä se olisikaan tarkoittanut sen oman pelkoni kautta, joten en pystyisi enää elämään ihmiselämää, vaan kuolisinko sitten pois, jos näin paljon valoa pääsisi sisään. Ja tuossa mielikuvassa tämä
opas, joka minulla oli siellä mielikuvissani matkassa, niin hän sanoi minulle näin, että hän antoi vain ainoastaan yhden lauseen ja hän sanoi näin, että sinähän voit aina laajentaa itseäsi. Ja tuolloin, se on ollut 2014 vuonna muistaakseni, kun olimme tuolla Tallinnassa tässä koulutuksessa, niin tuolloin jäin mielikuvissani huutamaan, koska hän käveli sitten tämä opas pois, niin jäin huutelemaan hänen peräänsä, että mitä ihmettä se oikein tarkoitit, että mitä se voi tarkoittaa, että laajenna itseäsi. En voinut ymmärtää, että mitä se itse asiassa voisi edes tarkoittaa. Ja vuosia sen jälkeen, koska tämä mielikuva jäi niin vahvasti omaan mieleeni, niin vuosia sen jälkeen sitten aloin ymmärtämään, että tämä musta pallo, joksi kuvittelin itseni, niin se edusti minua ja omia uskomuksiani ja erilaisia uskomusjärjestelmiä, joita olin rakentanut itseni ympärille. Ja tavallaan niin kuin se, mihin olen kasvanut lapsesta eteenpäin, yhteiskunnan raamit ja erilaiset uskomukset ja normit ja erilaiset arvot ja kaikki tällaiset, jotka olin oppinut oman elämäni aikana, niin ne olivat hieman kuin tämmöisiä palapelin palasia, jotka olivat muodostaneet ympärilleni sitten tällaisen mustan pallon. Ja vain työskentelemällä noiden erilaisten uskomusten kanssa ja tavallaan käydessä käsiksi näihin erilaisiin uskomuksiin ja erilaisiin näkökulmiin maailmasta ja tavallaan sukeltamalla sisään niihin kaikkiin erilaisiin käsitteisiin, joita olin oppinut oman elämäni aikana, pääsin viimein ymmärtämään, että kaikki ne kokemukset, kaikki ne arvot ja normit ja säännöt eivät välttämättä ihan täysin olleet linjassa sen oman sydänenergiani kanssa ja jotkut hyviksi asettamani normit olivat itse asiassa suuria esteitä itselleni ja omalle eteenpäin menolleni. Ja näin ollen vuosia, kun työskentelin tällaisten erilaisten arvojen ja erilaisten rakenteiden kanssa, jota olin itse itselleni rakentanut ympärilleni näiden erilaisten hoitomenetelmien myötä, jotka nyt olen ottanut osaksi sydämen saakka symboliikkaa, niin näiden erilaisten hoitomenetelmien myötä pikkuhiljaa pystyin avaamaan itseäni yhä enemmän ja tästä mustasta pallosta lähti paloja pois ja tuo musta pallo avautui ja näin ollen tuo valo pääsi läpi myös noiden hyvin vankkojen, vahvojen, liikkumattomien rakenteiden läpi. Ja nyt ymmärrän tässä hetkessä omaa elämääni, mitä tuo opas silloin tässä visualisaatiossa tarkoitti, kun hän sanoi, että voithan sinä aina laajentaa itseäsi, niin ymmärrän, että hän tarkoitti sitä, että minä voin aina laajentaa niitä omia näkemyksiäni asioista ja minä voin aina opiskella uusia näkökulmia maailmasta ja minä voin aina tietyllä tavalla hieman kyseenalaistaa erilaisia hyvin tiukkoja sääntöjä ja normeja, jotta ovatko ne oikeasti sellaisia, jotka palvelevat sitä rakkausenergiaa vai ovatko ne mahdollisesti sellaisia sääntöjä, normeja, lakeja, jotka ovat pohjautuneet erilaisiin pelkoihin. Ja silloin kun seuraamme sellaisia rakenteita, jotka on rakennettu pelon päälle,
niin silloin niissä tulee tällaisia hyvin vankkoja, liikkumattomia rakenteita, koska me pelkäämme, että me menetämme itsemme, jos emme noudata noita hyvin tiukkoja sääntöjä, hyvin tiukkoja rakenteita, joita ympäriltämme löytyy. Ja tällä tavoin vain kyseenalaistamalla erilaisia sääntöjä, erilaisia rakenteita, asioita, mitä ihmiset tuovat esiin, niin tällä tavoin meidän on mahdollisuus tehdä tilaa sille valtavalle valolle, joka on halukas tulemaan yhä vahvemmin osaksi tätä meidän omaa olemustamme. Ja minkä vuoksi tämä on tärkeää sallia tämän valon tulemisen vahvemmin osaksi meidän omaa olemustamme? Se liittyy siihen, että silloin kun pystymme sallimaan tämän universaalin tietoisuuden tulevan vahvemmaksi, vahvemmin osaksi tätä omaa olemustamme, niin se tarkoittaa sitä, että tuo valtava universaali energia täyttää jokaisen osamme omasta olemuksestamme ja samalla kun oma olemuksemme täyttyy tällä valtavalla universaalilla tietoisuudella, se tarkoittaa sitä, että me saamme tuon valtavan universaalin tietoisuuden käyttöömme. Ja näin ollen, silloin kun voimme asuttaa enemmän tätä universaalia energiaa omassa olemuksessamme, se tarkoittaa silloin, että me löydämme tiedon itsemme sisältä sen sijaan, että sokeasti vain noudattaisimme ja kuuntelisimme erilaisia itsemme ulkopuolisia tahoja, miten meidän tulisi omaa elämäämme elää. Ja en tarkoita nyt sitä, että meidän täytyisi ruveta kapinallisiksi, mutta tarkoitan sitä, että on hyvä tiedostaa, millaisten normien ja sääntöjen mukaan elää omaa elämäänsä ja millaisia liian jyrkkiä näkökulmia on asettanut itselleen omaan elämäänsä ja millä tavoin nuo liian jäykät rakenteet estävät sinua kasvamasta laajemmaksi tietoisuudeksi täällä maan päällä. Ja tämä on se myös se sydämen saakan perimmäinen tarkoitus, se mitä usein otsikkona sydämen saakaa mainoksissa kirjoitan, että opi luomaan sydämelläsi, niin tämä valtavamman valomäärän salliminen osaksi sitä omaa kehoasi purkamalla erilaisia vanhoja rakenteita, jotka eivät enää toimi tässä ajassa, niin sinulla on mahdollisuus löytää se elämäsi kompassi sieltä omasta sydämestäsi sen sijaan, että sinun täytyisi käyttäytyä niin kuin kaikki muutkin ovat aina käyttäytyneet tai tehdä, että sinun pitäisi tehdä asioita aina niin kuin kaikki muutkin ovat sitä tehneet ja tavallaan alat löytämään enemmän niitä vastauksia sieltä oman sydämesi sisältä, koska tämä valtava universaali rakkausenergia on niin iso osa jo sinua, että sinä näet näiden tällaisten rakennettujen rakennelmien läpi ja pysty tavallaan yhdistymään siihen tietynlaiseen iänikuiseen, iättömään, muinaiseen viisauteen, joka on kaikille meille saavutettavissa, kaikille meille saatavilla, jos vaan haluamme tehdä itsemme kanssa sen työn ja alkaa purkamaan niitä omia vanhoja rakenteitamme pois sen oman kasvumme tieltä. Ja tällaisen
pienen esittelyn halusin tuoda esiin sydämen saakka koulutuksista, mihin ne tähtäävät, kuin myös näistä omista sydämen saakka hoidoistani, että mihin ne tähtäävät, eli aina kaikissa näissä omissa palveluissani ja omissa tuotteissani on tarkoitus saada sinut ajattelemaan itse asioita ja sitä kautta löytämään uusia osia itsestäsi ja sitä kautta jälleen sitten luottamaan siihen omaan sisäiseen viisauteesi, joka kumpuaa sieltä oman sydämesi sisältä esiin. Ja nyt tässä vaiheessa, jos teillä on jotain ajatuksia, jotain kommentteja, jota haluaisitte tuoda esiin, niin tässä olisi nyt hyvä vaihe niitä ottaa esiin, koska halusin antaa teille pienen mahdollisuuden tehdä tämmöisen pienen meditaatiomatkan itseni kanssa. Ja sitä ennen, jos teille tulee mitään ajatuksia mieleen näistä asioista, joita juuri nyt otin esiin, tai haluaisitte tuoda esiin kommenttejanne tai kysymyksiänne, niin mielellään vastailen niihin nyt, kun olen tässä live-tilassa. Eli olen täysin käytettävissä, mitä ikinä teillä tuleekaan mieleen ja haluaisitte minulta kysyä. Ja vielä kerran teille, joille minä en ole vielä tuttu, niin minun nimeni on Reija Lammi ja olen sydämen saakka konseptin kehittelijä ja rakentaja ja tutkiskelija ja tosiaan puhun usein tämmöisestä elävästä symbolista, joka opettaa koko ajan minulle itsellenikin uusia asioita esiin. Ja jos nyt juuri tällä hetkellä teillä ei sitten ole mitään kommentoitavaa, niin voisin pyytää teitä ottamaan nyt sitten semmoisen ihanan rennon asennon itsellenne ja voitte sulkea omat silmänne. Ja varmistakaa itselleni semmoinen mukava paikka, missä voitte olla. Ja jos olette juuri tällä hetkellä nyt jossain sellaisessa paikassa, missä ette pääse hiljentymään oman itsenne äärelle, niin tämä video tulee YouTubeen saataville huomenna uudestaan. Ja näin ollen pääsette sitten tekemään tämän pienen hiljentymisen uudestaan. Mutta jos sinulla on nyt mahdollisuus hetkeksi hiljentyä, niin ota mukava asento itsellesi, sulje silmäsi ja anna itsellesi mahdollisuus rentoutumiseen, hiljentymiseen. Ja lähde kuuntelemaan hetkeksi aikaa tätä ihanan tuulikellon ääntä. Keskity omaan hengitykseesi. Huomioi tämä pieni tuulikellon sävelmä siellä taustalla. Millaisiin paikkoihin tämä pieni tuulikellon ääni vie sinua omissa mielikuvissasi? Millaisia maisemia? Millaisia värejä tai muotoja omaan mieleesi muodostuu, kun kuuntelet tätä tuulikellon ihanaa pientä sävellistä.
Haluan, että otat muutaman kerran oikein syvään henkeä. Ja ulos hengityksellä vapauta kaikki mahdolliset turhat kireydet sieltä omasta fyysisestä kehostasi. Ota uudelleen syvään henkeä. Ja puhalla ulos. Ja anna oman hengityksesi tällä tavoin rentouttaa, tuoda sellaista syvää rauhan tunnetta sinne omaan kehoonsa. Haluaisin, että kuvittelisit mielikuvissasi itsesi seisomassa sen valtavan ison niityn laidalla. Anna itsellesi mahdollisuus kuvitella, mitä kaikkea näet mielikuvissasi tuon niityn ympärillä? Onko tuo niitty pelkästään heinäinen niitty? Vai onko se kukkaniitty? Vai mahdollisesti ihana kellertävä viljapelto? Mikä ikinä tuo onkaan tuo niityn ulkonäkö, joka eteesi nyt avautuu. Ja jos katsot tuota niittyä hieman laajemmin ympäriinsä, niin voit huomata tuolla niityn keskellä pienen talon. Ja tutkailla rauhassa, miltä tuo talo näyttää. Onko se sellainen talo, että se kutsuu luokseen? Vai haluaisitko mieluummin vain katsella sitä täältä kauempaa niityn reunasta? Jos sinusta tuntuu siltä, että haluaisit tutkia tuota taloa hieman lähemmin, anna itsellesi lupa lähteä kulkemaan tuota taloa kohden. Kulje tuon oman niittysi läpi aivan tuon talon ovelle saa. Voit hieman tutkia, millainen ovi on edessäsi. Miten tuon oven saa auki? Onko siinä kahva tai onko siinä tällainen vanha muinainen kulkutin? Vai kenties ovikello? Mitä ikinä tuo onkaan tuon oven sisäänpääsyn mekanismi, niin käytä sitä nyt, jotta saisit tuon oven avautumaan edessäsi. Kun ovi avautuu tuonne taloon sisään, niin voit nähdä, miten eteesi avautuu tämmöinen suuri tupa. Ja vain tarkkaile, millaisen näkymän tuo iso tupa eteesi avaa.
Millaisia huonekaluja tuolla talossa on sisällä? Millaisia värityksiä näet tuon talon seinillä tai huonekaluissa, verhoissa? Haluan, että astelet tuonne talon sisään. Voit nähdä yhdessä kulmassa tuota tupaa tämmöisen ison takan tai tulipesän. Ja tuon tulipesän äärellä on kaksi valtavan isoa nojatuolia. Tuossa toisessa nojatuolissa istuu jo jokin henkilö. Hän katsoo, kun tulet taloon sisään ja kutsuu sinut luokseen tuohon takan äärelle. Tarkkaile, kuka tämä on tämä henkilö, joka sinun kanssasi istuu tuon tulipesän äärellä. Tarkkaile hänen olemustaan, ulkonäköään. Ja millaisia tuntemuksia saat hänestä esiin? Hän pyytää sinut rentoutumaan tuohon nojatuoliin ja ottamaan mukavan asennon itsellesi. Hän pyytää sinua levähtämään tuohon hetkeen hänen viereensä. Hän pyytää sinua katselemaan tuota takassa palavaa tulta hänen kanssaan, olemaan vain hänen seuranaan tuossa tulipesän äärellä. Tämä henkilö ei välttämättä puhu kovinkaan paljon, mutta pyydän sinua nyt aistimaan tuota hänen olemustaan. Pyydän aistimaan sitä hänen olemuksessaan olevaa viisauttaan. Mitä hän haluaa kertoa sinulle pelkästään omalla olemuksellaan? Mitä ovat nuo viisaudet, joita hän haluaa jakaa sinulle ilman sanoja? Mikä on tuo sanoma, jonka hän haluaa välittää juuri sinulle, juuri tähän hetkeen, omassa elämässäsi? Anna itsellesi mahdollisuus nauttia tästä hyvin sydämellisestä, rauhallisesta hetkestä. Tämän sinulle tärkeän henkilön äärellä.
Nauti tuosta takkatulen ritinästä ja retinästä. Lämpöisestä tuntemuksesta, joka välittyy sinulle tuolta palavista puista. Nauti siitä pehmeästä tunnelmasta, jonka voit kokea tämän vieressäsi istuvan henkilön seurassa. Mitä hän haluaa sinulle olemuksellaan tuoda esiin? Mitä asioita välittää sinulle tällä hetkellä? Voit nähdä, miten tämä henkilö viimein ojentaa kätensä sinua kohtaan. Tällä henkilöllä on jotain käsissään, pieni lahja, jonka hän haluaa sinulle juuri nyt tällä hetkellä ojentaa. Ota tuo lahja itsellesi. Ja tarkkaile hetken kaikkia tuon saamasi lahjan erityispiirteitä. Voit hieman käännellä sitä käsissäsi. Ja tunnustella, miltä se tuntuu käsissäsi. Mitä kaikkia yksityiskohtia pystyt erottamaan tuosta lahjasta, jonka sait? Voit tuntea suorta ihmetystä. Et ehkä välttämättä täysin edes ymmärrä, mikä tuon esineen tai asian tarkoitus juuri tällä hetkellä on. Mutta luota siihen, että sinä saat tuon varmuuden, kun menet päivissäsi eteenpäin. Ja voit kiittää tätä vieressäsi istuvaa henkilöä tästä ihanasta lahjasta. Ja voit nähdä, miten hän hymyilee sinulle hyvin sydämellisesti takaisin. Hän halusi antaa tuon lahjan sinulle omasta sydämestään. Hän tietää, miten tärkeä viesti se on juuri sinulle tähän hetkeen. Voit jäädä tähän hetkeen pieneksi tuviksi. Tuo lahja käsissäsi. Nauti vielä pieni tovi tästä hiljaisesta hetkestä tuon ihanan takan äärellä, tämän ihanan henkilön seurassa. Vain kuuntele, miten nuo takkapuut ritisee. Huomioi, miten levollinen olo sinulla on. Huomioi, miten hyvä olo sinulla on. Juuri tässä hetkessä.
on ihanan takkatulen äärellä. On ihanan seuran äärellä. Anna näiden tunnelmien asettua vahvemmin osaksi omaa olemustasi juuri tällä hetkellä. Haluan, että tämä muisto tästä levollisesta hetkestä tuon takkatulen äärellä jää ikuisesti mieleesi. Ja pyydänkin sinua sallimaan tämän mielikuvan, tämän levollisuuden, asettua osaksi jokaista solua. Anna sen sulautua osaksi sinua. Muistoksi siitä, millaista on tuntea äärimmäistä rauhaa ja levollisuutta sekä rakkautta omassa olemuksessasi. Kun tuntuu siltä, että olet valmis tuomaan itsesi takaisin tuolta mielikuvasta. Niin pyydän sinua ainoastaan siirtämään ajatuksesi omaan hengitykseesi. Huomaa, miten lyhyessä ajassa oma hengityksesi on tasaantunut. Ota muutama syvempi henkäys sisääsi ja tuo oman hengityksesi myötä itsesi takaisin tähän hetkeen. Ota henkeä sisään ja puhalla se valtoimenaan ulos. Ja tee se vielä muutaman kerran uudelleen. Ja huomaa näin, miten rentoutuneen ja tasapainoisen olon olet saanut itsellesi. Anna tämän ihanan levollisen tunnelman viedä sinua eteenpäin tähän päivään ja anna tämän tasapainoisen, ihanan, levollisen tunnelman uhjata sinua myös tulevaan viikkoon ja anna tuon mielikuvan asuttaa se oma sydäntilasi ja muistuta itseäsi aika ajoin siitä täydellisestä levon tunteesta ja siitä ihanasta, rakkaudellisesta, tasapainoisesta tunteesta, jonka pääsit kokemaan tuon takkatulen äärellä ja tämän sinulle tärkeän henkilön äärellä. Ja jos haluat, niin voit kommentoida tähän videon alapuolelle sitten huomenissa, kun saamme tämän videon esiin, niin voit kommentoida esiin, millaisen lahjan sait täältä vieraalta, joka sinua odotti tuolla ihanassa pienessä talossa tuon niityn keskellä. Ja toivon mukaan tämä antoi tämmöisen pienen ihanan rentoutumishetken sinulle tähän päivään ja
Toivotaan, että sait hyviä oivalluksia ja pääsit tuntemaan hyviä aistimuksia ja sait itsellesi semmoisen ihanan uuden tasapainon tilan. Näillä pienillä kertomuksilla, näillä asioilla, joita otin esiin sydämen saakan symboliikasta tällä pienellä meditaatiolla, haluan toivottaa sinulle aivan ihanaa päivän jatkoa ja aivan ihanaa kohta alkavaa uutta viikkoa. Ei muuta kuin oikein paljon kaikkia ihanaa hyvää omaan elämääsi mukaan. Nähdään taas seuraavassa videossa. Moikka!